The sustainability, which is an integral part, right now in this industry, goes for granted. We're there already. It's not something that we are in the beginning of the process. We have achieved high levels that guarantee that our product complies. And with that said, then it's about buying what you wish for, buying what you desire. And there we have a very good advantage because we have a very attractive product. Genuine fur, it's a natural material, so that's why you would say that it's genuine, because it's something so unique and so real that you would not compare it to any other synthetic material. So it's so special because it has a unique characteristic, and it's also because it's a sustainable material. It's not just genuine, it's also sustainable. And it's also long-lasting, so it has a different characteristic that makes it unique and special. Saakatrack tarjoaa mahdollisuuden asiakkaille avata koko turkiksen ketju sieltä ihan lähtökohtaisesti tilalta farmeilta saakka aina läpi Saakafussin huutokaupan, nahan muokkauksen, valmistuksen, pukinen valmistuksen ja sitten ihan sinne kuluttajalle saakka. Se on minusta todella positiivinen asia, että kaikki se materiaali, mitä meillä mahdollisesti on mummojen turkkeja ja äitien vanhoja turkkeja varastossa, niin niitä voidaan aina uudestaan modistaa ja niistä voidaan tehdä tyynynpäällisiä tai erilaisia liivejä tai sitten esimerkiksi parkatakisisuksia. Eli se on musta todella hienoa, että meillä on täällä Suomessa tämmöinen materiaali, mikä on uudelleen käytettävissä. Siis onhan se mun mielestä hieno ammatti. Tämä on 100 vuotta vanha ammatti, niin kyllä mun mielestä meidän pitää arvostaa sitä. Se on kyllä se merkittää mulle paljon. Ja itse kun on kumminkin ensimmäisen polven tarhaaja, niin tosi paljon. No joo, mulla on sellainen tarina, että itse lähdin vapaaehtoisen armeijaan 2000 vuonna. Olin 6 kuukautta armeijassa. Sieltä sen jälkeen menin kaukalaiselle tilalle nahoitushommiin töihin ja siitä mä olin se puoli vuotta ollut siellä töissä, niin mulla oli oma tarha sen jälkeen. Se on ollut 2001 vuonna. Ja siinä oli niin 165 kettuemoa silloin ja siitä lähdettiin tilaa kehittämään pikkuhiljaa ylöspäin ja nyt sitten 2024, oliko se heinäkuun lopussa tuli tieto, että 2023. Niin, 23 joo. Niin lintuinfluenssa tuli ja jouduttiin tyhjiltä koko tarha, että siinä on niinku, että kerkesikö siinä tulla niinku sitten 21 vuotta sitä tarhaajauraa, että sitten nyt on ollut se 1 vuosi taukoa ja sen jälkeen lähdetty aloittamaan tuotantoa uudestaan. Ei varmaan sitä, moni kansalainen varmaan ymmärrä sitä, niin sanotaanko sitä mitä se aiheuttaa siinä niin kuin sille yrittäjälle. Että kuinka iso juttu se on niin kuin rahallisesti ja joka lailla. Se on varmaan niin kuin se. Fur has always been present in the collections of the design. It is true that in the last years, I would say from 10 years up until last year,
there was a little bit of a backlash towards fur, and many brands actually abandoned our material. But undoubtedly, recently, I think from last year and also this year, we have seen a comeback. We see a lot of fur on the streets. Most of it might be vintage fur, might be garments that are taken out of the closet and worn again. There's also fake fur, but undoubtedly the image of fur is back on the streets. And that is something that we're happy to see, and something that we as a leading auction house have to take advantage of. Yeah, I would say right now it's quite wide, the use of fur. I mean, you can walk the streets of the main fashion capitals in the world, in New York, Milan, Paris, or London, and you might see classic style mink coats, but you can also see voluptuous fox colors or jackets. So I think it's quite wide now. I think there's an overall comeback to the look of fur. As I said before, it might be in vintage garments, it might be new garments, some fake fur, but undoubtedly fur is there in a wide variety of trends. The main advantages of real fur is, of course, the look, because even if nowadays fake fur increased in the level of real fur looking, still the natural characteristics, like the the inner characteristic of fake fur against real fur, they are very different. So natural fur, again, it's naturally meant to cover you, to protect you. So its characteristics are meant for defending our body from the weather condition. And even if it's not the weather condition, because we know that weather is changing, the climate is changing, but still it's the look. Fake fur doesn't have the same appearance, doesn't have the same captivating allure like a real fur. I see future for the fur garments because it's there. We see it. We see it on the catwalks. We see it on the street. And again, even if a portion is fake fur, it still validates what we want to promote. We want to promote the look of this real natural material. So even if it will transform, I think it will still be there. No varmaan se yksi haaste on se, että nämä vanhat turkit, mitä on, niin nehän on, niin kuin tiedetään, kutsutaan niitä leikkisästi mummoturkeiksi. Niin nehän on aika raskaita. Et tiedetään, että esimerkiksi kun autoa ajaa, niin se on aika raskasta, kun sulla on se iso raskas turkki päällä. Niin totta kai niin kuin tänä päivänä niin nämä työstämistavat on aina erilaiset. Että tämän päivän turkkihan ei paina mitään. Se on todella kevyt. Ja siinä mielessä niin tämä on varmaan semmoinen yksi haaste tässä matkan varrella ollut. Että moni ajattelee, että no joo, mä en osta turkkia, että kun se turkki on niin kauhean raskas. Ja se on todella niin kuin niskarysyssä saa kävellä tuolla kadulla. Mutta sehän ei pidä paikkaansa ollenkaan. Et tämän päivän turkiksethan on udelman kevyin. Että ne voi pakata semmoiseen pieneen myttyyn ja laittaa käsivalppuun. Mielestäni todella hienosti, että kyllähän niin kuin farkkujen kanssa käytetään paljon näitä tämmöisiä erilaisia vintage-turkkeja, turkiksia mutta todella siis mä itse teetätin jo pitkä aika niin yhdestä mun äidin vanhasta turkista, niin mä otatin hihat pois ja teetätin siitä semmoisen minkkiliivin, jota mä oon käyttänyt villapaidan kanssa talvella. Ja se on ollut tosi käyttökelpoinen, kiva juttu päällä ja tosi lämmin. Ja sitten totta kai yksi, mikä on turkiksia, missä turkiksia myöskin paljon käytetään, on metsästäjät. Eli näiden metsästystakkien sisävuoret on niin kuin aitoa turkista, jonka se on todella lämmin.
kun passissa istuu tuolla